Arto Lauri 256 Fusion II lähteen korva. Mä joskus teille kertoisin tästä EE-lähteenkorva jutusta, missä se selitti, että vahvasti radioaktiivinen ydinjäte emisoi kaikki elektronit ja näkyvää valoa ei tule kuin elektronien kautta. Eli tila, vaikka se olisi mikään kuinka kuuma, missä ei ole elektroneja, niin näyttää sysimustalta, niin kuin esimerkiksi urani, käytetty uranipolttoainetanko. Videolla ne näkyy, tai siis video kuvattuna ne näkyy kirkkaana, mutta paljasilmin ne näyttää sysimustilta, täysin mustilta. Ja katsokaa, nyt tämäkin ilmiö on tuottu julki. Tämä on TT. Tämä on julkaistu tässä nyt sitten 16.2.2022. Englannissa syttyi keinoaurinko 150 miljoonaa asteinen reaktorin sisällä kuvattiin huikea video, joka on vaikea uskoa todeksi niin kuuma, ettei valokaan enää näy. Video on kuitenkin aito nykypäivän valon puute. Näkyvän valon puute johtui kahdesta tai kolmesta syystä, kertoo VTT:n fuusiotutkimuksen johtaja Tuomas Tala. Yhteiseurooppalainen JET-tutkimusprojektissa reaktorissa tehtiin joulukuussa fuusioenergian maailmanennätys 6 sekunnin mittaisessa kokeessa saatiin tuotettu ydinfuusioiden voimalla 59 megajoule energia. Tästä kerroimme viime viikolla. Ja tuossa on sitten tuo kuva. Tältä näyttää fuusioreaktorin 150 miljoonaa asteen plasmaa kokeen aikana. Se on täysin läpinäkyvä. Alareunan valovälke tulee niin sanotusta divertorista. Mitään tässä ei näy. Jaha, siellä on video. Katsotaan se juttu tuossa vielä. Täysin musta, niin kuin näette. Tuolta lähtee. Ei pala mikään. Nyt kun se osui seinämähän, eli lämpö laski, niin sitten vasta rupesi valon näkymään. Tästä on kyse. Tämä on mielenkiintoista, näitä Arto-juttuja pikkuhiljaa aletaan ymmärtämään teknisessäkin puolessa, vaan pikkuhiljaa tulee näitä paljastuksia. Mä olen tässä kertonut jo vuosia sitten, mutta ei yllättänyt minua mitenkään. Mutta ajattelin pistää nyt tämäkin teille talteen. Että Arto oli jälleen kerran oikeassa. Eikä tuossa tuo nyt sitten tulee suoraan. VTT:n fuusiotutkimuksen johtaja Tuomas Tala kertoo näkyvän valon puutteen olevan todellinen ilmiö. Se johtuu kahdesta pääasiallisesta syystä. Ensinnäkin plasman jet-reaktori on erittäin harva, mikä on luonnollisesti vähentää sen säteilyä. Taalan mukaan sen hiukkas tiheys elektronien mukaan on noin 8 × 10, mutta 9 hiukkasta kuutiometriä kohti. Luku voi kuulostaa suurelta, mutta elektronit ja protonitiimet ovat tavattoman pieniä. Käytännössä jätin plasman jääkin jälkeen tavanomaisesta aineesta useita kymmenkertaluokkia. Niin. Toiseksi plasma on itse asiassa liian kuumaa säteelläkseen näkyvää valoa, Tala jatkaa. Erittäin paradoksaalista kuulostaa väite johtuu plasman rakenteesta, jos plasma olisi niin sanottua musta kappale, eli fysiikan oppikirjassa tunnettu ideaalinen säteilylähde, se tietenkin loistaisi satumaisen kirkasta valoa, mutta näkyvässä valossa. Fuusioreaktorin plasma kuitenkaan ei ole musta kappale eikä mitään sinne päinkään paljasta atomiytimestä elektroneista koostuvalla täysin ionisoituneella plasmalla ei ole minkäänlaista elektronirakennetta, joka lähettäisi säteilyä näkyvän valon ja ultraviolettivalon aallonpituuksilla. Reaktorissa on kyllä säteilyä, mutta se on toisenlaista lyhytaaltoisempaa säteilyä, Tela toteaa. Tässä se tuli suoraan sanottu. Reaktorin alalaidassa sijaitseva niin sanottu divertori, jossa lämpötila on taulan mukaan selvästi alempi kuin reaktorin toruksen eli munkkirinkilän keskellä, niinpä valo hohtaa juuri sieltä. Siinä se tuli ihan yksilitisesti sanottuna. Ja mennään. Arto oli jälleen kerran oikeassa ja mennään eteenpäin.
kuinkas tämmöistä asia? Mä olen tätä aina ihmetellyt, mistä tämä johtuu. Eli mulla on tässä tämmöinen jäspin lämminvesivaraa ja ihan normaali tommonen pian. Onko se joku 65 litraa? Mä en muista sitä. Nyt muisti ihan tarkkaan, mutta suurin piirtein sähköliitännässä ja mukana ja tässä on se venttiilihässäköinti. Kun puhutaan haaskauksesta, niin nyt puhutaan todella oudosta haaskaustavasta. Kattokaa. Eikä täältä tulee tätä boilerista tulee systeemi. Se tulee täältä jostain näitä hässäkää läpi. Sitten tässä tulee tämmöinen ylijäämäputki. Ja kattokaa sitä. Täältä koko ajan viemäri. Tuommoista vauhtia vettä. Tää on kylmää vettä. Tai viileä vettä, miksi sitä nyt sanotaankin. Koko ajan se hukkaa ja haaskaa tuommoisen määrää vettä. Se kuulostaa aika pieneltä, näyttää aika pieneltä. Mä rupasin nimittäin ihmettelemään, kun mä tässä se oli vessassa, niin koko ajan kuuluu sellainen pieni pörinä, että vesi liikkuu jokin. Mä ajattelin, että onko se joku reikä tai vuotaako se joku. Ja ei hemmetti. Katsokaa sitä. Ja se on tosiaankin niin... Minä tässä kamerassa näin näkee. Mä en tiedä kuinka monta litraa se on, mutta kyllä se tommoista ämpärin täyttää. Ja koko ajan ihan tarpeeton turha ylijaksotusta. Siis, tämähän on niin kuin lähtiästä, siitä kun lähtee liikkeelle mun ymmärtäkseen tämä juttu, että, tai siis johtuu siitä, että kun kylmä vesi menee boileri ja se lämmitetään, niin se laajenee siellä ja se täytyy niin kuin paisuntatilaa. Ja tämähän on tehty tämmöinen järjestelmä. Se tavallaan niin kuin koko ajan, vaikka se lämmitäkään koko ajan, niin sitä huolimatta se on tuo ylijuoksutus päällä. Sillä ilmeisestikin pidetään se veden laatu jotenkin niin kuin kohdallansa. Mutta niin kuin näette, kyllä se koko ajan tuommoinen noro tulee. En mä nyt tee kuinka kauan, kuinka paljon sieltä sitten. Ei se tuommoista 10 litraa ämpäri kauan täyttele vuorokaudessa. On tämä ihmeellinen systeemi. Mä en ole sitä niin kuin koskaan oikein ymmärtänyt, kun nimittäin isommissa boilereissa ei tätä ominaisuutta ole, väittävät. Nimenomaan nämä pienet kotipoilerit, näihin on jätetty tämän outo ominaisuus. Se todennäköisesti liittyy jotenkin tosiaan tähän vedenlaattuun ja johonkin muuhun, mutta en tiedä tarkemmin, mikä juttu on. Outo. Ja mennään eteenpäin. Saattaa tietysti kuulostaa mitättömät pienet asiat, että jo, että ämpärillinen hukataan kaksi ämpärillistä vuorokaudessa neitsellistä vettä. Kyllä sit ainakin asiakkaan maksava sit vedestä. Se hyväksytään ihan tollain vaan. Ja ajatellaan, että no, kyllä se sitten on vähän isompi merkitys, kun lasketaan, että esimerkiksi Suomessakin niin luokkaa miljoona boileria liruutta koko ajan tätä vauhtia vettä haaskoihin. Ihan syyttä suotta. Siis ihan karkeasti ajatellen, niin voishan se nyt esimerkiksi tämä vesi, mikä sieltä boilerista vuota, niin voisihan se mennä esimerkiksi talousvesien käyttöön tai tollaiseen. Että sitten olisi vähän hyötyäkin sit vedestä. On se aika omituista, että tämmöistä asiaa ei niin kuin lainkaan ole mietitty tai ylipäätänsä. Siis voihan se vesi vaikka jollakin tavalla niin kuin välivarastoita ja kierrättää sinne, että sanotaan, että jos tuo nyt menisi esimerkiksi tuonne vessanpöntön tuonne, niin siellä välivarastohon jäi sinne se vesi, ja sitten aina kun vedetään vessanpönttöön, niin se ottaa sieltä välivarastosta se vede, että se menisi hukkaan koko ajan. Nyt se menee koko ajan liruuttelemaan viemäriin. Eikä kukaan eikä ihmettä tätä asiaa. Ja kun ylipäätänsä, niin kuin mä just sitä sanoisin, että tosiaan, että tämä on nimenomaan näissä pienissä boilereissa erityisen iso ongelma tämä, että menee hukkaan koko ajan sitä vettä. Siinä on varmaan muutakin tekijä siinä mukana, että niin siellä on tosiaan, että veden laatu pysyy hyvän, että se mäskännyt se vesi jotain tämmöisiä. Mutta on se outo, että sitä ei tähän niin kuin, ikään kuin edes tiedostetakaan. Ja kyllähän se, kun lämmiä vettä hukataan tuommoisia määriä koko ajan, niin se on jo ihan energiataloudellinen juttu. Ja sitten tosiaan, kun raakavedestä on huutava pula maailmalla, ajatteko, että siellä on miljardeja vastaavia boilereita ympäri maailmaa. Kaikki toimii samalla periaatteella. Liru. Aivan turha. Mutta nämä on niin tyypillisiä asioita, näitä ei edes huomata kukaan, eikä näissä oikeassa kukaan mitään hevonpaskaa välitäkään. Mutta ajattelin, että pistää
ainakin taltteet näet, se systeemi. Kyllä se siellä teidänkin nurkauksessa semmoinen pieni lorina käy, kun koko ajan menee vettä haskoihin. Ja ihan turha, mutta näin ne illuminaatit meitä kuppaa. Ja mennään eteenpäin. Upea video Jari Ruskosen vinkistä. Tämä on jossain kuvattu vähän kaukempaa. Katsotaan, mitä siellä on sanottu. Meksikossa. Tämä on juuri semmoinen ilmiö, mitä minä itsekin olen nähnyt livenä. Tämä on todella käsittämätöntä, että kaveri onnistui kuvaamaan. Viittaa siihen, että jotakin ennakkotietoa tai sitten on tapahtunut aika-ajonta tietyn ajan mukaan. Katsokaa sitä pätkä. Mysterious Huge flock of Pirt Suddenly Drops Dead Mid Flicked Kesken lennon. Tää on juuri sitä, mitä ydinvoiman päälläkin mä olen livenä nähnyt. Katsotaan sopia pätkä tässä. Katsokaa ne. Aivan siis käsittämätön. Uudestus vielä. Sinne jäi tosiaan lintuja iso kasa. Katsokaa ne. Mitäs tuo uudestaan? Ihan käsittämätön juttu. Noin. Katsokaa ne. Ja siinä jää ihan valtavat määrät lintuja tuo. No se on niin kuin ionisaatioseinä. Ja siellä niitä on sitten kuolleita lintuja. Eli just nämä mystiset lintukuolemat. Tässä on tosiaan käytännössä kaksi vaihtoehtoa. Ydinvoimalla ja savupipun, mitä minä olen itse nähnyt juuri tommottena livenä. Sitten se on harpilla ajettu suoraan, että ne menette harvallia vasten. Tämmöinen joku tutkapyyhkäisytyyppinen juttu. Ionisaatio valliin ja kuoleva, koska mitään näkyvä ei ole, mihin ne pysyvät. Eli aivan uskomaton. Ja mennään, erityiskiitokset kuvan lähettäjälle. Ja mennään eteenpäin.